Jatketaan suomalaisluistelijoiden parissa. Alisa Mikonsaarella jäi eilisen jälkeen aika paljon parannettavaa. Hän on 11. Pisteet niukasti alle 40, mutta nyt on sitten oiva tilaisuus näyttää, mitä hän osaa. Viime vuonna MM-kisoissa hienosti 24. saatuaan yllätyskomennon, ja ainakin tänään vapaa-ohjelma alkaa aavistuksen paremmin kuin miten eilen lyhyt ohjelma kulki. Alisan vapaa-ohjelma on sama kuin viime vuonna tuttuun Shehrazade-musiikkiin. Kolmoistulppi jo tehtynä ja sitten tuo kolmoislutsi, joka tänään on parempi kuin eilen. Aavistuksen verran kyllä kiertynyt tuo alastulokaari, joka tarkoittaa sitä, että se saatetaan tulkita vajaasti alastulleeksi. Ja kolmoisflippi samoin tulee niin piikin kautta kiertyen alas taakse ulkokaarelle, että epäilen, että hän ei tästä näitä kolmoishypyn pisteitä kyllä saa. Akseli jää yksilöiseksi. Salkov, jo parempi. Nämä siirtymäkohdat vain elementtien välissä ovat hieman avoimia minusta vielä. Tässä tarvittaisiin koreografisesti täydennystä, mutta hypyt sujuvat nyt ja se on hyvä. Kolmoistulppi, kaksoistulppi yhdistelmä ja nyt sitten kaksoisaksel, se on siinä. Piruetit pyörivät näyttävästi. Erinomaisen kauniit asennot Alisalla, niissä hän on notkea. Ja totta on, hän on hyvin taitava monessa asiassa, ei yksipuolisesti vain hyppäjänä rohkea. Sitä hän on tänään näyttänyt meille, ottanut ohjelmistonsa vaikeat hypyt tähän vapaa-ohjelmaan. Hyvä. Näin 19-vuotias Alisa Mikonsaari omassa vapaa-ohjelmassaan. Selvä tason nosto eilisestä, näin sanoisin. Ja Anu-Liisan mainitsema rohkeus siinä suhteessa, että hän sisällyttää ohjelmaansa sekä kolmoisflipin että lutsin. Se on hyvä asia ja sen varaan on sitten myös mahdollista rakentaa tulevaisuudessa. Toki siinä on nyt se pieni varaus, että jäivätkö nuo hypyt aavistuksen vajaiksi. Kyllä ne jäivät, kun hidastuskin tässä kertoo hieman eteenpäin. Alas hän tulee ja sitten pyörähtää tuon hyvin
kippuraisen alastulo kaaren siihen perään. Mutta se, että hän lähtee tekemään ohjelmassa kuitenkin hyppyjä, jotka hän osaa harjoituksissa varmasti puhtaasti, on hyvä asia. Ja näin pitää juuri olla. Esiintyjänä hän on esteettinen ja äärimmäisen viehättävä ilmaisija. Tässä tulevat Alisa Mikonsaaren pisteet, yhteensä 112.04. OK, sanotaan näin. Hän ohittaa Viron Jasmine Kostan ja on nyt viiden luistelijan jälkeen neljäntenä.